Eli moikka kaikki! Eli mä sanoin jo heti tähän alkuun, eli tämä videolaatu tässä ei ole nyt niin täydellinen, koska vähän et niinku vähän jotain valaistusta. Mä yritän vähän tosta Goneestakin vähän. Miten paljon valoisamaa. Eli tänään olisi pitkästä aikaa video, mikä on Do the come on white girl tag. Sori, kun mä luin tosta kommenttilaatikosta, niin mä vahingossa sekoitin noin kaksi. Tosta, mutta come on white girl tag on tämän päivän video. Eli aloitetaan. Eli mä katson tästä Gigi Gorgeousin tästä kommenttilaatikosta noin kyssärit. Eli jos te haluatte niitä, niin menkää Gigi Gorgeousin YouTube-kanavalle ja sieltä löytyy se Come on White Girl tag jutska. Eli aloitetaan. Eli lempi Starbucks-juoma on mä en juo niitä kahveja, tai en ole koskaan maistanut niitä kahveja, mutta ne kaakaot on tosi hyviä siellä. Eli ne kaakaot on mulle lemppareita. Sitten kakkonen, kuinka kauan kestää sulla niinku laittautua aamulla? On ehkä vartti tai 20 minuuttia. Vähän riippuu niinku näin. Sitten kuinka monta selfietä saatat päivisin? Tai per päivä? No se vähän riippuu taas sekin, että onks mä jossakin kavereiden kanssa. En tiedä. Mut yleensä semmonen suurin, taas mä otan monta, niinku se monta, siis mä niinku valitsen siitä niinku ne parhaimmat, mikä ne on ollut. Mut en mä tiedä. Ehkä niinku normaalisti jotain 10, ehkä 1-10. Joo, et siinä on semmonen difference. Eli sit seuraa, että kuinka monta Instagramissa sulla on seuraajia ja kuinka monta kuvaa sulla on. Mä just katsoin ennen tätä videota, koska mä kuvan taas puhelimella. Eli IG:ssä mulla on seuraajia, oliko se nyt 56, joo. Sitten kuvia on 85. Aika paljon kuvia. Sitten siellä on seuraava, eli vitonen. Minä vitosessa. Eli sanotko sä ikinä lol tai OMG? Mä en sano lol. Melkein kun se lol. Mutta mä sanon se, oh my god. OMG. Tollain. Eli OMG mä sanon enemmän. Toisin mä käytän OMGtä, mutta lol en käytä lol-sanaa. Sitten on, käytätkö ikinä samoja vaatteita? Do you wear the same clothing items more than once? Eli käytätkö sä niinku samoja vaatteita enemmän kuin kerran? Eli käytän, koska se on aivan tyhmää, että niinku, jos ne on vaikka likaset, niin niitä voi käyttää. Eli mä käytän 2 päivänä samoja, tai välillä mä käytän yhteen, jos ne meni likaseksi tai jotain. Ja sitten 7. Oletko rasistinen? Rasisti. Oikeastaan. Eli en ole, jos sitä ajattelette. En. Sillä ei mitään väliä, minkälainen ihoväri on. Se ei mitään väliä, jollakin on tummempi, jollakin on vaaleampi, mutta se ei tee erilaista ihmistä, jos olet tummempi ihoinen. Ja 8. Kuinka monta twiittiä sulla on? Ja edelleenkin, minulla ei ole Twitteriä, mutta ehkä saatan tehdäkin Twitterin, että sieltä voi sitten dutkia. Mutta joo, ei mulla on nyt 0 twiittiä, koska mä en ole vielä Twitterin kirjautunut. Sitten Instagram, Twitteri vai Tumblr? No Tumblr varmaan on aika kiva, mutta mä en oo siellä, enkä ole myöskään Twitterissä. Sekin on varmasti kiva. Mutta varmaan se Instagram, koska siellä mä olen ja siellä on tosi kiva ottaa niitä kuvia. Niin, ja katsella kaikkien muiden kuvia. Ja 10.
What do you spend most of your time? Mihin sä käytät eniten aikaa sun päivissä? Sun päivänä. No olla kavereiden kaa ja vähän tossa zoomailen, noin. Olla kavereiden kaa ja tehdä näitä videoita sometimes, mutta mutta kun joo, sitten no kouluun. Kaikkea hauskaa. Ja sitten mikä on sun lempi YouTubaaja? No, mulla on 3. On Gigi Gorgeous, Arika Sato. Mä en tiedä miten sanoa Arika Sato. Mutta Arika. Ja sitten on of course Trisha Paytas. Siinä on niin hyviä videoita, se on niin nätti. Ja seuraava on kuinka usein teet sinun kyntäsi? No mä tykkään, mulla on nyt täytyy aika natural kynnet. Mutta mä tykkään tosi nude-värisistä niinku kynsilakuista. Ja sitten täällä on tän enkuks Are you a shopaholic? Eli oletko tavallaan shoppailufriikki? Eli olen. I love shopping. Mutta en mä nyt sillä niinku koko ajan niinku osta se paita, housut, kaikki sukia, kaikkea. Mutta siis jos mä niinku oon harkitsenut sitä niinku se ostoa, niin kyllä mä sen ostan. Ja sitten kuinka monesti olet katsonut Mean Girlsia? Mä olen kuullut Mean Girlsista, mutta en ole... Joo, no niin, sanokaa vaan. Huutakaa vaan. Mä en ole katsonut kertakaan Mean Girlsia, koska mä en oikeastaan nyt edes tiedä, minkälainen se on. Eli joo. Sitten seuraava. Omistatko paljon vaatteita? No, tuolla on niinku mun vaatekaappi tossa. Toi ei oo tuo. Toi on mun vaatekaappi. Eli no siellä on kyllä aika reilustikin vaatteita. Eli on valinnanvaraa. Eli on paljon vaatteita. Otatko kuvia ennen kuin syöt? Eli siis otatko ruokakuvia? Jos mä olisin hienossa ravintolassa, niin saatan ottaa 1 kuvan ja muutaman. Myös se, että mä otan niinku mun niinku normaali ruuasta kuvan, niinku kotiruokakuvan. Eli en ota, paitsi jos mä jotain herkkuja, niin niitä on aina kiva katsoa sellaisia herkkukuvia, jos on vaikka jotain makarunsia tai jotain, mutta en itse tee makarunsia, tai voi sanoa ehti, koska se on niin vaikea. Ja sitten täällä on seuraava. Käytätkö meikkiä joka päivä? En käytä joka päivä, mutta yleensä mä laitan nyt ripsarit ja babylipsiä sitten. Välillä jos mulla on vähän nää punottaa, niin mä laitan siihen mitäs se on semmonen hauska rasva? Akne-rasva. Tai semmonen finnirasva, niin mä laitan vähän sinne puuteria, että se vähän niinku peittää sen punottavuuden sieltä. Mutta muuten en käytä joka päivä. Minkälaisia numeroita, todistusnumeroita sinulla on? Tai oikeastaan, kun tässä sanotaan, että what are your average grades in school? No se vähän niinku tarkoittaa, minkälaisia numeroita saat koulussa. Jos on erittäin vaikea koe, siis mun huonoin numero, mitä mä voisin normaalisti saada, on ehkä 7. Mutta niinku yleensä semmoista 8 ja 9. Harvoin 10, mutta en mä nyt paljon 10 saa. Mutta semmoista 9, 8. Välillä, jos on vaikea koe, niin 7. Mutta ei se 7, jos on 7,5, niin se on mulle ihan se on ihan sallittava hyvä numero jotenkin, mutta joo, yleensä semmoista 8, 9. Sitten on how do you usually style your hair? Eli milloin sulla on yleensäkin hiukset? No, näin. Tai sit mulla on näin. Tai sit mulla on tässä letti. Tai sit mulla on tää takana letti. Tai sit mulla on täällä letti.
Mutta yleensäkin mulla ei ole tämmöistä, sit taisi no liiksotunnilla mulla on ponnarilla se näin, tai sitten jossakin täällä. Tai sitten en tiedä. Mutta koska mä en ole oikeastaan niinku oppinut miten tehdä niinku nutturaa. Joo, mä en osaa tehdä sitä nutturajuskaa, eli tänään aika semmonen suorat hiukset yleensäkin. Do you always look presentable? Eli näytätkö yleensäkin niinku siistiltä ja semmoiselta niinku hyvältä? No yleensäkin joo, yritän olla sillä, että ei mulla mitään. No okei, jos mä menen johonkin lenkille, niin siinä on oikeastaan aivan sama mitä mulla on päällä. Vaikka ole farkku. Okei, no ei. Kuka on käyttänyt niinku farkkui lenkillä? En tiedä. Mutta no joo. Varmaan ehkä tohon vastaan, joo, näytäkö niinku siistiltä ja onko siistiä sillä. Eli olen. Eli tässä on tää ihan älyttömän pitkä tämä video. Ja toivottavasti tykkäsitte ja tykkäilkää nyt sinne alas, ja kohta varmaan mä teen ehkä tänään vielä tuon What's in my school bag -videon. Eli odottakaapa sitä sitten siellä katsomassa. Eli tykäkkää ja kommentoikaa please niitä, minkä se on. Minkälaisia videoita mä voisin tehdä. Ja jos ei tule, niin minä vaan teen. Ja voitte vaan niinku katsoa. Ja please kommentoikaa. Mä ootan niitä kommentteja. Mä vastaan joka ikiseen kommenttiin vaikka 50 kertaa. Koska mä tykkään tosi paljon, että kommentoidaan. Ja kiitos kun katsoitte. Ja kiitos kun katsoitte tätä pärstää 11 minuuttia. Ja eli kiitos kun katsoitte tätä kivaa videoa. Ja hope you enjoyed. Eli moido!